pelaajat käy sovittaa kaikki varusteet siinä ja katsoo mailat, uutuudet mitä on ja niiden mukaan sitten lähdetään tilaamaan. Itse on vaihtanut tähän sitten tuosta normimallista poiketen niin neliövarren. Tässä on ihan kaupan malli, millä on nyt tullut pelattu. Tässä jaksossa tutustutaan pelaajien varusteisiin, huoltajan arkeen sekä lopussa selviää, kuka on kuukauden läpimurtopelaaja. Toimin päähuoltajana tässä Jukureissa ja päähommana, mitä itselleen kuuluu niin, ja minkä takia on tänne tullut tänne Jukureihin, muuttanut Lappeenrannasta tänne, niin on toi teräpuoli, eli luistimen teroitukset ja muotoilut on niinku minun osa-alueena. Ja onneksi meillä on tommonen huipputeroittaja, että terät on aina kunnossa, kun tarvii ja pystyy luottaa, että aina kun teroitetaan, niin se on priimaa, että ei tarvitse niihin käyttää sen enempää energiaa, että ei ole semmoista epävarmuutta sitten sen puolelle. Tuossa on keväällä on Powerin varustepäivä. Pelaajat käy sovittaa kaikki varusteet siinä ja katsoo mailat, uutuudet mitä on ja niiden mukaan sitten lähdetään tilaamaan kamoja. Mulla on tämmönen ihan perustikku 1X-malli. Itse on vaihtanut tähän sitten tuosta normimallista poiketen niin neliövarren, mikä on sitten tuossa Supremessa niin kuin normaali varsi. On tykännyt tästä neliövarresta enemmän. Korotettu lapa, että pomppukiekotkin jää siinä sinisen päällä. Helpottaa vähän sitä ja tuppi on ihan normaali, että minkä varmaan isä on mulle ekana tehnyt, niin se on sit siitä jäänyt, että ei ole mitään muuta kuin päähän vähän paksummin ja sitten tommonen normaali, että ei ole mitään kikkailuja siinä, että se on nopea ja helppo tehdä aina kun uuden tarttii. Kaapo, tuuppa nyt itse kertoo, miksi sun maila on niin lyhyt. Täällä on pieni vossi mun mailla, että mun nyt vähän. Siinä on kahta mallia, mitä on koittanut. Et tässä on ihan kaupan malli, millä on nyt tullut pelattu. Et 65 flexiä. Ihan normaali P29-vapaa. Ei se nyt ehkä ilman luistimia niin lyhyet näytä, mitä se sitten ehkä jää. Mutta se on ehkä B-junnusta jäänyt tämmöiseksi tai C-junnusta. Ettei ole. Vaikka itse on vähän kasvanut, niin maila ei ole pitut saanut ja sitten on vähän sanomasta väliä tullut. Täällä on nyt kiva käsitellä kiekkoa ja kulmissa aika tehokas. Sitten se vähän vielä tietty tuosta laukauksesta ja puolustuspelistä pois. Normaalisti pian kolmea mailaa. Sitten täällä on tämmönen, mitä just iltapäivän jäällä käytä, missä on kaksi kiekkoa tuolla ja tämmönen, millä pystyy kehittämään laukausta ja kiekon käsittelyä. Että vähän tuo painoa tonne, niin saa ruista ranteeseen. Kyllä mä nyt oon koittanut semmoseen kolme mailaa, että tos tehdä aika samanlaiseksi, että sitten ei ole niinku väliä oikein, mikä se maila, minkä henkilön saanut pelaa. Tarkastellaan tässä välissä, miten muut läpimurtopelaat ovat onnistuneet kuukauden aikana. Pystysyöttö Lundell on yksin läpi ja Lundell tekee 3-4. Anton Lundell läpi ajosta. IFK on illan kolmas maali. Toisen polven kiekkoilija Anton Lundell on napannut IFK läpimurtokypärän itselleen. Pisteitä on syntynyt mukavasti jo 10. IFK:lta ja Lundell kauden neljäs maali ja uran neljäs maali. Rynnäksen puikoista laittaa kylmähermoisesti nuorukainen kiekon sisään. Pitäisi pikkuhiljaa kyllä Kärppiäkin laukoa. Heponiemi laukoo! Ja laukoo 4-1.
Aleksi Heponiemi on jatkanut pistetehtailuaan kantaen välillä jopa Kärppien kultakypärää. Ja tätä rannelaukausta ollaan nähty jo tällä kaudella aikaisemmin. Heponiemi on pelannut koko alukauden lähes piste per peli tahdilla. Itse. Ja mikä siinä laukoessa, kun laukaus on tuota luokkaa? HPK:n ritari Valtteri Puusinen on päässyt hyvään vireeseen ja nakuttanut jo 5 maalia. Tässä Valtteri huudattaa rinkelin mäkeä. Itsellään nyt tulee! Ja sieltä Valtteri Puustinen naulaa! Valtteri Puustinen 1-0 HPK:lle! Erän loppuun, juuri kun erän viimeinen minuutti lähti liikkeelle, sieltä nakuttaa 1-0 Valtteri Puustinen. Nostetaanpa yksi veskarikin joukkoon. Auttaa nostaa ja Lehtinen torjuu. Lukon Lassi Lehtisen torjuntaprosentti on ollut lähes 90. Ja maalintekokin näköjään onnistuu. Kakko kiekko kohti Lehtistä. Lehtinen lähtee hakemaan maalia. Ja meneekö kiekko sisään? Lassi Lehtinen laittaa pelin 5-2. Onpa uskomaton temppu Lukko maalivahdilta. Tässä syntyy liigahistorian toinen maalivahdin tekemä maali. Siellä saa Lehtinen onnitteluja. Edellisessä startissa tuli 0 peliä ja nyt tulee maali. Näiden loistavien otteiden myötä Lassi Lehtinen on tämän kuun kuukauden läpimurto pelaaja. Hyvä Lassi, lisää maaleja. Näitä näkee joskus, mutta näitä ei todellakaan näe joka päivä. Nyt se nähdään. Lassi Lehtinen. Hän tekee. Nuoret pelaajat, niin kyllähän niitä täytyy vähän koittaa jelpata enemmän ja vähän niin kuin koittaa auttaa kaikessa enemmän ja neuvoa. Ja sitten ne tietenkin tulee kyselemään paljon, minkälaisilla terillä olisi hyvä pelata, millaista uraa ja tällaista. Sitten koitetaan yhdessä tehdä töitä ja hakea sitä sopivaa terää, muotoja ja tällaisia. Ja ei näissä mitään ihmeitä ollut. Ei. Ihan normaalit. Hyllystä veitiin. Tää on nyt uusi malli tuli tähän kauteen itselle. Tuon läpään mä oon nyt näistä vaihtanut vähän tämmöiseksi niinku löysemmäksi, että jalka liikkuu kivemmin. Vähän leveämpi kuin normi terä, ainakin mun ymmärtämisen mukaan. Pitäisi vähän liukua paremmin ja sitä kautta sit parantaa luistelua. Paljon, että se on huolto ehkä enemmän, ketä on niinku suositellut ja nämä on tuntunut mun mielestä aika hyvältä. En mä näistä oikeastaan paljon tiedä näistä edistä. Teroltaan ne ennen peliä just yhtä jäätä ennen peliä. Se on jotenkin semmoinen tapa, että ne on sitä aina isku. Sitten ei voi sen taakse laittaa, että peli olisi mennyt huonosti, että olisi ollut tyrsätuista. Meillä on joka jätkällä on 2-3 paria teriä, mitä niinku kulkee sitten aina mukana. Et nykyiset teräthän on helppo vaihtaa, kun on toi liipasin malli tossa, niin se on nopea vaihtaa kesken vaihdonkin. Ja silleen sitten jätkät pysyy koko ajan vauhdissa, että ei tarvi kesken erää lähteä terottelemaan tai mitään. Että mun ainoa ehkä semmonen erikoisuus on näissä hanskoissa, tykkään vetää sitä tänne tämmösen nauhan, mikä vähän kiristää tuosta ranteesta. Niin ei pyöri niin pahasti tuossa kädessä. Niin. Ja kun ei ole minkäännäköinen rähisiä tyyppi tuo mun pelaajatyyppi, niin ei tarvitse heitellä niitä hanskoja sillä kaukalossa. Niin. Siinä on koetettu vähän leikellä ja muuta, että olisi saatu niinku hyvän tuntuseksi. Meillä nyt ei kukaan ei vaadi sitä, että hanskoja kuivatetaan kesken erän, mutta sitten tietenkin erätauolla meillä on heti jätkät ottaa tuossa hanskat vastaan ja kuivuriin ja koitetaan saada mahdollisimman kuivaksi sitten. Ja sitten kaikkea, mitä nyt voi peliaikana tulla, varuste rikkoontumisia tällaisia, niin niitä sitten korjaillaan tässä mahdollisimman nopeasti. Et monta kertaa on käynyt niin, että täytyy vaihtaa luistimen muovia, niittausta ja siinä sitten vähän tulee kiire tietysti, kun siinä hetki menee, kun noin niittaa uudestaan, mutta tällaisia voi käydä, että aina on varusterikkoja tulee ja niitä sitten yritetään parsia kasaan.
Ensi jaksossa kuullaan pelaajien mietteitä tarunhohtoisesta NHL:stä.